Aurinko on jo ylhäällä. Meitä on siunattu säällä ylväällä. Arvatkaa, mitä tapahtui just, kun sain itteni melkein vaatteisiin. Ja sitten Teemulla oli pleikkaripeli kesken ja nämä toiset pojat päätti pistää kämpästä sähköt pois. Ja nyt me ollaan sitten täällä ultimaattisessa pimeydessä. Onneksi kello on sen verran, että tuo hurja auringonvalo, mitä Lapissa on saatavilla. Eli siis pilkkopimeys tulee tuolta. Ja minähän en jätä tätä kuvaamatta, että jos joululahjavideo niin jää tekemättä, niin se käy. Mutta tämä ei käy, että tämä jäisi kuvaamatta. Koska tämä saattaa olla mun lempiasu ikinä. Tässä on minun se unelmamekko, jonka omistan. Minähän en paljon unelmamekkoja niin ole omistukseen saanut haalittua, mutta tämä on ehdottomasti yksi sellainen, mitä rakastan yli kaiken. Toivottavasti valo riittää ja sitä rataa. Täällä on kaataa. Sanoin remontista, niin täällä on aika ihanaa. Sanokaa Atelle hei! Tällaista tapahtuu täällä ja pihalla vissiin sirkkelöidään jotakin ja meitsi yrittää tehdä niin omia hommiansa ja sehän tunnetusti onnistuu ja tiettekö, on niin kuin helppoa kaikkeen. Ei oo helppoa. Ja tuo varmaan hyppää taas itsemurhan tuosta kohta, mutta tässä siis hieman edes paremmassa kauniissa työmaan valossa. Tämä mekko. Tämähän on siis APn OP, jonka ostin viime Hellokonista, siitä joka vielä saatiin järjestää. Ja sitten täällä se about näyttää oikein nätti. On hän. Soihdut sammuu, kaikki väki nukkuu, väki nukkuu. Öitten varjoon talon touhu hukkuu, touhu hukkuu. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap, tip. Se on OP ja sitten mulla on ekaa kertaa Hellersi. On kerran vissiin. Tonttu joukko, silloin varpahillan. Varovasti hiipi alta sillan, alta sillan. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap, tip tip tap. Jouluruokaa tarjo kunnon väki, kunnon väki. Raoistansa sen jo tonttu näki, tonttu näki. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap, tip tip tap. Pöydän päälle veitikkaiset rientää, veitikkaiset. Syövät paistia ja juovat lientä, juovat lientä. Tip tap, tip tap, tipe tipe tip tap, tip tap.